Hattulan kunnassa Lepaan kylässä eteläisessä Suomessa sijaitsee Lepaan savipaja. Täällä kauniissa kartanomaisemissa lepaa golf ja Lepaan viinitila samassa pihapiirissä. Sijaitsee pieni pajamme, jossa käsin tehtyä korkean polton keramiikkaa valmistuu elämän eri tarpeisiin. Kaikki tavarat ovat täällä tehtyjä. Meillä ei ole myynnissä mitään ulkomaalta tuotua rihkamaa. Siinä tervetuliaisia monella kielellä, koiratauluja ynnä muuta. Tästä pääsemme eteisaulaan, jossa on myös tavaraa. On naishahmoa, lintua, norsua. Patsasta jos jonkinlaista. On majakkaa, majaa. Joissain teoksissa on jopa hieman huumoria, kuten tässä jäätelöä syövässä jääkarhussa. Sitten siirrymme itse pajalle, eli myymälään ja pajaan. Tässä hyvin suosittuja kylttejä, joita voi tilata minkälaisella koristeella ja tekstillä kukin itse haluaa. Valmiina niitä on aina joku parikymmentä. Siellä minimaahiset, kotomaahiset, leopardilamppu ja erilaista naulakkoa ja lamppua. On hahmoa jonkinlaista, viinipussitelineitä, pappia, nunnaa, leopardia, sikaa. Tässä huumoriosastoa. Suosittu ei aina voi mennä putkeen patsas, takana leipäjono. Auringonpalvelta jo 3 polvessa. Se huumorista. Siinä suositut hyttyssavumajat, eli peikot. Tuonne sisään hyttyskiehkura. Ja savu leviää kauniisti. Englanniksi se kai olisi Mosquito Smoke Troll. Siinä hauskoja sammakoita, koristevateja. Lintua ylioppilaille, kilpikonnaa. Kutojalle kerävati, pikkuelukkaa, Lepaan annoja, kanoja, sirkkasiilet ja ihan uutuutena paljon kysytyt lampaat. Tässä rahastuspöytä, magneetteja. Löylyrenki on aina suosittu kiukaan päälle keinumaan. Tässä työpöytä, missä nämä kaikki
Työt ovat tehty, tämän suurempaa tilaamoinen ei tarvitse. Siinä valmistusvassa oleva Janne Joutsen, eli Sibeliuksen tuhkakuppi. Siinä lisää viinipussitelineitä, elukkafiguureja ja peikko, tämän kesän peikkonäyttelyssä olevat peikot. Tosin niistä on jokunen jo myyty, että aina tulee lisää tilalle. Ylermi yleismies, jolla akkupora ja jakari hoitaa Peikko Laakson tekniikan. Kettuja, sitikana ja mulkvisteja. Ja täällä koira ynnä muita hahmoja, muun muassa Vanajan Norppa. Siinä käsin tehtyjä nappeja, 50 senttiä kappale. Ei ole käsin tehdyllä keramiikalla kovaakaan hintaa. Rintakoruja voi laittaa hattuun, kassiin tai rintaan. Kiuasruusut, vaikka koko ajan loppu, vaikka kuinka paljon tekisi lisää, ilmeisesti hinta on liian halpa. 10 € kestää kiukaalle. Saippua sylit menee koko ajan, ne on nuo käppyrät. Erilaiset keramiikkaveneet, joita voi käyttää koristukseen, ruoan tarjoamiseen, kynttilän polttoon. Käsin tehdyt pikarit, jotka kaikki sojottavat eri suuntaan vinossa. Jostain syystä ihmiset tykkää niistä enemmän kuin niistä suorista, mitä pitkin hyllyjä kaupoissa löytyy. Tuolla ylähyllyllä on sitten henkilöfiguurigalleria. Siinä Suomen presidenttejä, pitkä rivi. Nykyisellä on tuo kasvi päässä sen takia, että siellä päässä vielä jotain liikkuu. Siinä puumanaiset, lahjaksi puumanaiselle. Erilaisia aurinkoja, vaakunoita. Niin kuin näette, keramiikasta voi tehdä melkein mitä vaan, paitsi ei sukkahousuja. Eli tällainen paja täällä joka päivä auki kesäaikaan, talvella maanantai kiinni, muuten joka päivä auki. Tavaraa pitää tehdä, että sitä sitten riittää myyntiin. Tuossa on muuten apina, johon voi laittaa banaaneja. Se saisi aamulla kenet vain hyvälle päälle, mutta ainakin nämä hämäläiset ovat sen verran juroa kansaa, ettei niitä tällaiset kyllä paljon kiinnosta. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin, kiitos ja näkemiin Lepala Suipeältä.